tässä tosiaan jo koskaan tehnyt sitä kohta onnettavaa tulaisuutta nämä yhdessä. Perjantaina lähdetään puolustamaan 7. kerran Puskialan opiskelun Tammelassa. Kyllätens perjantaina. Tervetuloa vaan sinnekin katsomaan, jos kiittää. Ja ei tässä muuta. Seuraavana kurva amppari paikalle. Eli taas pikkasen olisi joutu pikkuvalmasti. Ja laitettu neliveto akseliin, että varmasti lähtee. Vähän tarttuu maan siitä, että... No niin, kerropa tekniset tiedot. Huoltojoukot ihan tuli putsaan valkoiset pennarit likastuu kyllä nyt. Tässä on Toyotan Corollan ykkösen dieselpane ja kytkin ja eka maailmanlaatikko on Toyota ja siis tässä kertaa on valmis sitten taas. Suzukin etupäin. Ronkasemmat. Eli tosiaan niin tää on kone, joka on esimerkiksi Rauta ja Petrolissa kävi ja ihan kävi Hämeenlinnassa kaupunkin keikankin ajamassa. Tosiaan hieman modifioitu, mutta tämä on niin harmi, että olet katsonut tätä valmiitella, kun olisi voinut alun perinkin tehdä tällä hetkellä. 15 vaihdetta eteen löytyy ja oikein Dökronot ja vaihdettu tosiaan 15 kappaletta ja oikein tommoset noppamalliset vaihdekevin upitkin laitettu. Valmetin puolta on vaan uuden vaihteet. Niin ja että sillä tavalla kertolasku tuottaa nämä 15 eteenpäin minua. Hyvää mielenkiintoista nähdä, kuinka vako kääntyy. No niin, kerropa kyntäjä itsestäsi. Itse olen harrastanut koko ikäviä tuota. Minulla on vain ollut sellainen louka, jossa koko vielä ei rakoilla. No niin, jo. Kuulitko tosiaan varmaan Antin slogan, että tosiaan jos ei vakoansa valitse. Ja tähän toinen slogan, että Antilla on kuitenkin tämä jos tuo poika mies aulottaa, niin hän on kyllä tämä eri vakoa mennä tulee. No niin, ja seuraavana tässä tosiaan ilmeisesti Pertti Huomila lukee ainakin konekyljessä, eli Luftfiltin Universal Forum, neljäs ylimerinen Luftfiltin isompi malli. Ja tosiaan Luftfiltihan oli semmoinen harvinainen traktori, että niin British Leyland teki tätä ja kesku myi Suomessa ansiokkaasti, ja näitä Suomi oli Luftfiltin niin tärkeimpiä vientimarkkinoita. Ja tuohan on Sampo ilmeisesti tuosta Sampo tunnistaa tuosta tukipyörän säätöleivistä, niin tämä varsin persoonallinen ratti siinä. Niin. Tätä on tullut nuorena miehenä leivattua, kun aloittelin Povermajorilla ja kolmiteräisellä Sampolla kuntohommiin 8-vuotiaana. Kerropa tuntia mies itsestäsi ja kalustosta tarkemmin muuta. Mulla on muuta, tässä on tuo kylmäkosteva ja tämä raahelaa, mikä kuvettaa vähän kovempaa. Irtoilla 40 vai 30 plus? 60 jos 60 kestää kantti, että selvä, niitä nähdään tosiaan, niin. Mutta nyt ei tarvita Kylmäkosken kertojaa. No niin, ja seuraavana saapuu Torulan tehtävä, valmis 20. Ja Pensa Petrooli ilmestyi, kun on kaksi tankikorttia, että niin. Ja yksi tällainen diskarsio on edessä ja painosiirto on kuskin haulisessa ja nosto. Ai tässä on oikein hyvänen nosto sentään, niin aah, no niin. Ja kyntäjä on
Siltala Jani Heinolasta. Tää on Ronkaisen Martin kone ja 56 mallia. Mä piirtelen piiruja, mitä muut voi kuulla. Tällä on käännetty Suomen maito tällä yhdistelmällä, niin suomalaista peltoa kyllä todella paljon, että ei kannata yhtään vähätellä. Ja tosiaan niitä valmiita 20 kehitettiin alun perin niin hevosen korvaajaksi ja sen se tosi teki. Ja ideana oli siinä, että kun asutustilalla niin isänät oli talvet metsätöissä ja Savotassa ja emäntä oli lapsikatraan kanssa kotona, niin ei tarvinnut hevosta ruokkia, kun se 20 oli hiljaa siellä ladossa ja odotti kevään pääsyä, jolle ei ollut päässyt näitä töihin. Niitäkin meillä on tehty. Ja nyt sieltä saapuu ehdottomasti, niin tämä taatusti varmasti niin harvinaisin kone tässä, tämä Ford 95 diesel. Niin tämähän on Amerikan Fordia. Että konemiestiä lukenut, niin konemiesti toimittajan taatusti Kimmo Kakkosenkin tästä jutun esittelyyn. Ja siinä todettiin, että tämmöinen Fordia on lähetetty vuonna 1999 Moskovassa pidettyyn kansojen ystävyysnäyttelyyn. Niin missä amerikkalaiset esitteli amerikkalaista teknologiaa ja kylläpä muuta vielä esitteli. Eskola ja Muskurpi Luhtikylästä ja eikö tässä nyt kaikki suuri näin tolkuttu ole edelleen. Todellakin niin on harvinainen kone, että ei muuta kotona, niin kunnioittakaa harvinaisuutta. Ei, ja nyt puhuu loima. Tarvitsin vielä käsi lainattua. No niin, kerropa vähän. No Peette, tuossa Hollasta tästä 10 kilometrin päästä lähdet Sairakkalaan ja minä päätin 24 oli 4 terää. Tämä on passi, mitä voi vaatia, että hevosissa on. Mutta vetokoneessa paino ei ehkä ihan mitenkään hirveästi. Selvä. Tosiaan Heikki Isäkkilä on tullut Volvo 600 tähän, niin kolmesylinterisellä Volvo-moottorilla varustettu ruotsalainen kestokulutushyödyke. Siinä on tosiaan niin Volvo oma voimasiirto ja on jämäkkää tekoa. Sanoa, että silloin aikanaan, kun ruvettiin Fenttiä myymään, niin Volvo-asiakkaat oli se paras kohderyhmä, koska ne ymmärsi hyvän pyölle ja ne oli tottunut ajamaan harvinaisella merkillä ja vielä maksamaan siitä paljon. Sen tähden henkilökin on Fenttiä. No niin, esittelepä itsesi ja pidä mikki riittää lähellä. Joo, Iisakkila Heikki tuosta tästä hienolta ihan ja tämä vanhus tänne tuolle. Kuva kyllä tuosta Eteläkärkylästä ja tää on kuusti tullut alun Manuelli ja isän Polkotuolta. Selvä. Tosiaan nämä Fordin nelivedot on taas tehty tavallaan niin jälkeenpäin, mutta niin, niitähän tehtiin varsin paljon. Ja tosiaan Manuelissa on käytetty erilaisia italialaisia etuakseleita, muun muassa GMC:n. Italia-armeijan ylijäämävarastosta jää näitä etuakseleita. Pitkä majori. Oikein tämmöinen saatu kunnon hyppikirta, ei sade haittaa. Eskola Kalle, 57, majori myös 57. 53 vuotta ollut puutoskonetta, että tällä jatketaan touhuja aktiivikäytössä. Kyllä vain ja kaksi teräiset putkeruvat verran, että olevan perässä tulee vähän niin kuin alimitoitettu toi varustus, mutta jaha, teho puhuu. Ja sieltä saapuu Fordson ihan supertekstaa. Eli Fordson tosiaan niin lupasi tukea tuota tekstaa.
56, muistakseni AK-valmistus ja kolmas ryhmäryhmä Perkinsin moottorilla, mutta sitä on erikoinen, että sitä moottoria tehtiin Fordin tehtaalla, että se on tavallaan siinä mielessä oma, ja periaatteessa moottori on hyvin lähellä Perkinsin vastaava. Nämä on Perkinsissä monella tavalla hyvin samanlaisia, saman kohderyhmän pahimmat kilpailijat, mutta silti on tulee erilaisia traktoreita. Että... No niin, Vesa Forri ja 62 ja Dexta on myös mallia 62. Siinä on hyvä vuosikertaa kummatkin. Eli tässä tuli Saksan matikka 624. Tämä on niin Suomessa jonkun verran myyty mallisarja, mutta esimerkiksi Saksassa erittäin arvostettu mallisarja. Tätä muistaakseni 62 ruvettiin tekemään 69, 72 ja sitten oli pienempi malli 52 jotakin. Ja sitten niin 724 ja 824 ja ne on niin erittäin vahvoja lujia traktoreita ja kyntejä esittelee itse asiassa. Eli Eskola Henri ja Isäukon uudella eläkeraktorilla täytyy vetää yksi pakotosta. Kerron puheenjohtaja muistaakseni. Rahastoita. No maksaa mulle jäsenmaksu. Se on tulee Hengamaan kanakaan, niin kuukausitraktori. Ja tässä tosiaan niin kuukausilehto oli ollut puhka. Se on ollut alun perintotannan ja tosiaan kanakerhon laitteet tämän kuntoutua laitteelle. Traktori saapuu erittäin sellaisella autolla. Ja sieltä saapuu paikka tapahtuma urheilullisen laitteen eli Porsche Super. Tosiaan Porsche-traktoreiden valmistus loppui viime heinäkuussa 15. päivä. Porsche-kerho piti surunliputusta ainakin henkisesti. Ja tosiaan niin, tämä Superi oli Suomessa eniten muutu malli hankkia myyneitä. Ja Suomessa nyt tuotu vain 4000 Superia. Ja nyt Porsche on Moro!
No niin, ja... Tiedän kolme montaa nostaa.